always do whiskey to me, something to pack for you because you always took me whiskey, you know, tip. Something to pack with my friends. And see something too. Yo, and that girl too, something. Hey, go away. Hey, yes. And hey, that's my friend there. You always took Timo whiskey and something to pack for friends. And see something too. Everybody. Okay, 200 and see something, shoes or something. Or her. Timo Zellerman from Finland. Teet Timo. Mistä teet vaikka mua joskus miljonääri? Saattaa ollakin niin kuin miljonääri. Kyllä se mulle löytyy jostain muualta. Mä tiedän, I broke that money off. And give. Joo, broke that 200. Okay. Saattaa niinku pitää kyllä paikkaa. Lappi on nyt sitten maksettu, mutta näin. Meillä on kautta neille itse. Mun äidin veli hän on aika... Se mun äidin veli Hilvenen käytti. No ilman kanssa mä käyn... Mikä se... Eikä se sitten tääkään. Sehän on kiva Seppo. Se on niinku minä se heidän hissukka äidin veli. Mun näköinen jätkä. Me käytiin siellä meillä. Sehän on Seppo rikas. Kiltti sellainen hissukka. Niin samanlainen. Se on hiljainen hissukka se äidin veli. Hirveän kiitti Seppo. No hirveän mukaan viimeisen. Olisin mä kävin kylässä. Jukka Laaksonen tietää tuntee asioita. Ketä ne on? Kysy Jukalta, se on näin. Äiti sanoi Pasille just sen myös, tuossa neuvotteli Pasin kanssa, tykkää Pasista. Äiti Facebookissa sanoi, että se on Pasi komea, Tainille kehu Pajaluon, niin äiti sanoi Tainille, että se on Pasi komea, äiti sanoi, ton miehen voisi ottaa mutsin pervo. Pasi kuvaa Facebookissa, mut sanoi Tainille Pajan vaimolle, että se on komea tuo Pasi, että tossa on komea mies, että syöttävän näköinen jätkä. Mutsit, että Niko halusi syödä mutsin kerran. Eikö sulla mutsi tuu sun viereen, Saari? Sitten tullut lähet Niko